Marraskuun 30. aamuna 1939, hiukan ennen kello 7, Neuvostoliiton tykistö aloitti tulivalmistelun ja iski suomalaisia asemia vastaan Karjalan kannaksella. Pian Puna-armeija hyökkäsi myöskin muualla. Näin alkoi talvisota, sota, joka alkoi ilman sodan julistusta. Kuinka tähän oli tultu? No, toisen maailmansodan historian juuret menevät paljon kauemmaksi, mutta jos rajataan perspektiivi tähän koto-Suomeen ja vilkaistaan tilannetta, niin monelta osin voitaisiin sanoa, että merkittävät kehityslinjaukset olivat tapahtuneet edeltävien noin parin kuukauden aikana. Elokuussa 1939 Saksa ja Neuvostoliitto olivat solmineet niin sanotun Molotov-Ribbentrop-sopimuksen, joka yllätti maailman, mukaan lukien Suomen. Molotov-Ribbentrop-sopimuksessa kyse oli tällaista perinteisestä hyökkäämättömyyssopimuksesta, mutta kuten monet jo sen julkistamisen yhteydessä arvelivatkin, niin sen salaisessa lisäpöytäkirjassa Saksa ja Neuvostoliitto olivat jakaneet väliin jääneet Itä-Euroopan alueet keskenänsä. Suomi kuului Neuvostoliiton etupiiriin. Puolasta oltiin puolestaan sovittu, että sen osalta suoritettaisiin jako, tai siis itäiset Puolan alueet kuuluvat Neuvostoliiton etupiiriin. Molotov-Ribbentrop-sopimuksen myötä sitten Saksa hyökkäsi 1. syyskuuta Puolaan ja pian perässä idästä myöskin seurasivat venäläiset ja Puolan asema, vaikka länsiliittoutuneet sitten julistivatkin Saksalle sodan ja lupasivat apua Puolalle, niin se oli toivoton ja vastarinta murskattiin lokakuun toiseen viikkoon mennessä. Tätä ennen kuitenkin jo syyskuun puolella Saksa ja Neuvostoliitto olivat uudistaneet sopimuksensa ja allekirjoittaneet niin sanotun ystävyys- ja rajasopimuksen, joka sitten paalutti jatkon hyvin pitkälle. Siinä sovittiin tarkalleen Puolan jaosta, mitkä itäiset alueet sitten Neuvostoliitolle kuuluvat ja mitkä sitten puolestaan Saksalle. Ja toisaalta siinä sitten sovittiin siitä, että Baltian maat ja Suomi olisivat Neuvostoliiton etupiiriä. Tässä samalla käytännössä, kun vielä Puolan taisteluiden loppunäytöksiä taisteltiin, käynnistyi painostus Baltian maita kohtaan. Neuvostoliitto vaati, että nämä suostuisivat siihen, että Puna-armeija perustaa sotilastukikohtia niiden alueelle ja tuo joukkoja sinne. Yksi kerrallaan Baltian maat tähän taipuivat. Suomi puolestaan sai kutsun neuvotteluihin 5. päivä lokakuuta tällaista niin sanotusti konkreettisista poliittisista kysymyksistä ja neuvottelut käynnistyivät sitten 12. lokakuuta ja niitä käytiin 3 päivän aikana, kun suomalainen delegaatio oli saapunut Moskovaan. Juuri tätä ennen, kun suomalaiset sitten saapuivat neuvottelemaan Moskovassa, niin viimeinen Baltian maista Liettua oli suostunut siihen, että Puna-armeijan tukikohtia sen alueelle perustetaan. Suomessa oli herännyt epäluulo. Meillähän oltiin jo kesän aikana korotettu valmiutta ja esimerkiksi kesällä kotiutuneet nämä varusmiehet, heidät kutsuttiin takaisin palvelukseen ja näiden vastikään koulutettujen sotilaiden keskuudesta sitten perustettiin näitä niin sanottuja suojajoukkoja, jotka sitten sijoitettiin Karjalan kannakselle. Ja 10. lokakuuta, kun suomalainen delegaatio lähti Moskovaa kohti, niin samaan aikaan sitten käynnistettiin tällaiset ylimääräiset kertausharjoitukset, jotka käytännön näkökulmasta olivat oikeastaan liikekannallepano. Suomi oli vähitellen kesän aikana alkanut korottamaan valmiutta. Kesäkuussa ensin vapaaehtoisten voimien oli käynnistynyt myös Karjalan kannaksen linnoitustöiden jatkaminen ja vahvistaminen ja näin. Tämä ensimmäinen kierros Neuvostoliiton kanssa käytiin, ainakin mikäli uskomme sitä, mitä sitä kerrottiin ulospäin, niin verrattain hyvässä hengessä ja suomalaiset neuvottelijat
korostivat sitä, että Suomeen ei kohdistunut tällaisia samanlaisia vaatimuksia kuin mitä oli kohdistettu Baltian maihin. Ja toisaalta sitten suomalaiset korostivat sitä, että edellytykset neuvottelujen jatkamiselle ovat hyvät. Suomalainen delegaatiohan tosiaan 3 päivän neuvottelujen jälkeen palasi takaisin Helsinkiin ja käytännössä silloin oltiin sovittu neuvotteluiden jatkosta ja he palasivat sinne keskustelemaan hallituksen kanssa siitä, että miten pitäisi edetä ja mitä Stalin tai käytännössä Molotov sitten puhuvana päänä olivat Suomelle esittäneet ja vaatineet. Tämä seuraava kierros sitten käynnistyi marraskuussa, mutta sävy olikin muuttunut hyvin voimakkaasti. Nimittäin neuvottelut käynnistyivät 3. päivä marraskuuta uudelleen, mutta samana päivänä Neuvostoliiton ulkoasiankomissaari Vjatsesław Molotovin kirjoitus julkaistiin Pravda-lehdessä ja aihetta käsiteltiin myöskin Izvestia-lehden pääkirjoituksessa. Nämä kaksihan olivat Neuvostoliiton kontekstissa kaikkein tärkeimpiä sanomalehtiä ja siellä Suomea vastaan hyökättiin nyt ankarasti. Siinä haukuttiin Suomen ulkoministeri Erkkoa siitä, että tämä olisi provosoimassa sodan. Ja toisaalta sitten, vaikka suomalaiset olivat julkisuudessa esittäneet toisenlaista, niin nyt Neuvostoliitto läjäytti kaiken kansan nähtäville vaatimuksensa, jotka olivat rajakorjauksia, mutta myöskin sisälsivät vaatimuksia siitä, että Neuvostoliiton piti saada perustaa sotilastukikohtia Suomen alueelle. Ja tässä tilanteessa myöskin samalla kun Suomi rinnastettiin Baltian maihin, esitettiin tällaisia vaatimuksia, niin myöskin ensimmäisen kerran julkisuudessa uhattiin Suomea tosiasiallisesti sodalla, kun rinnastettiin Suomi Puolaan ja kerrottiin, kuinka Puola oli tällaisella taipumattomuudellaan saanut sodan niskaansa. Tässä tilanteessa siis lähdettiin sitten marraskuussa toiselle neuvottelukierrokselle. Marraskuussa tosiaan käytiin 2 neuvottelukierrosta, 3. ja 4. päivä marraskuuta ja 9. päivä marraskuuta. Ja näitä suomalaiset sitten neuvottelujen jälkeen myöskin julkisuudessa kommentoivat. Ja julkisuuteen tuli sellaista tietoa siitä, että Neuvostoliiton esittämät vaatimukset olivat mahdottomia. Niihin ei voitu suostua Suomen turvallisuuden näkökulmasta ja muutenkin ne olivat hyvin vaikeita. Mutta 9. päivä marraskuuta, kun nämä neuvottelut päättyivät, niin tilannehan oli sellainen, että mistä neuvotteluiden lopettamisesta ei sovittu, niiden katkaisusta ei sovittu, eikä sovittu myöskään jatkosta. Ja tämän myötä sitten suomalaiset katsoivat ja tällaisia näkemyksiä julkisuudessakin esitettiin, että oikeastaan niin kuin status quo vallitseva tilanne jatkuu. Suomella on Neuvostoliiton kanssa voimassa oleva Tarton rauha, joka määrittelee rajat. Suomi on myöskin Neuvostoliitolle kertonut monen otteeseen, että sen alueiden kautta ei tulla Neuvostoliittoon hyökkäämään, mutta ei suostu tällaisen osalta mitään liittosopimusta tekemään. Ja toisaalta sitten meillä on myöskin voimassa oleva hyökkäämättömyyssopimus ja tilanne on ikään kuin auki. Suomalaisesta näkökulmasta ajatellaan, että neuvottelut, jos Moskovassa niin halutaan, kyllä niitä voidaan jatkaa, mutta ei kuitenkaan ole tällaista katkosta tullut. Mutta paine Suomea kohtaan kovenee ja Suomea kohtaan esitetään yhä pahenevia syytöksiä ja 26. päivä, hiukan yli 2 viikkoa neuvotteluiden päättymisen jälkeen, tapahtuvat sitten nämä niin sanotut Mainilan laukaukset, kun Neuvostoliitossa olevassa Mainilan kylässä hyvin lähellä rajaa tapahtuu räjähdyksiä. Kyseessä on venäläinen lavastus, josta tulee sitten myöhemmässä vaiheessa casus belli, syy sotaan, mutta tällaisena sitä ei siinä kontekstissa kuitenkaan nähdä. Ajatellaan sitä, että tämä nyt on tämmöistä itänaapurin Suomeen kohdistamaa painostusta. Lehdistössä kommentoidaan sitä, että taisi olla granaatiheitin-onnettomuus, mitä siellä tapahtuu, jos siellä jotain sellaista tapahtuu, mitä venäläiset väittävät, eli Puna-armeijan sotilaita kuoli ja haavoittui tässä. Tämä Mainilan laukausten vakavuus, millaiseksi se muuttuu sitten hyvin nopeasti, niin sitä ei Suomessa heti älytä.
kuitenkin 28. päivä Neuvostoliitto irtisanoo sitten hyökkäämättömyyssopimuksen niin Suomen kanssa. Ja seuraavana päivänä tilanteessa, jossa Suomi on vielä niin kuin avaamassa neuvotteluita ja lähettämässä vastausta näihin syytöksiin, niin Neuvostoliitto katkaisee diplomaattiset suhteet Suomeen ja samana päivänä sitten radiopuheessaan Vjatsesław Molotov, Neuvostoliiton ulkoasiain komissaari, syyttää Suomea siitä, että Suomi on ajanut tämän tilanteen siihen, että maat ovat törmäyskurssilla ja uusi sota on uhkaamassa. Seuraavana päivänä, hiukan ennen aamu 7, Puna-armeija aloittaa sotatoimet, tykistö avaa tuleen, maahyökkäyksiä seuraa ja pian pommikoneita näkyy Suomen taivaalla. Vaikka tilanne on ollut jännittynyt ja monet pahan ilman linnut ovat varoitelleet toisesta, niin Suomessa kuin sitten kansainvälisestikin hyvin pitkään uskottiin siihen, että tämä on tämmöistä venäläisten Suomen kohdistamaa painostusta ja bluffia. Ei tässä todellista sodan uhkaa ole. Suomi on valmis, Suomen armeija on valmis. Mutta sitten kun se rysähtää, niin se vaikuttaa yllättävän hyvin monet. Neuvostohallitus on riisunut naamionsa, kerrotaan suomalaisessa lehtiotsikossa. Ja tässä näkyy kuva Helsingin Esplanadilta 30. marraskuuta ensimmäisten ilmahälytysten aikaan. Ja itse asiassa hyvin tässä ihmisten ilmeissäkin näkyy tämä huoli ja toisaalta hämmennys. Mitä ihmettä nyt tapahtuu? Ja itse asiassa kun Helsinkiä vastaan isketään, niin tämä ensimmäinen ilmahälytys, monet eivät ota edes sitä vakavissa, että mikä tämä nyt tämä oikein homma on. Ja osaltaan ihmisuhreja tulee sitten sen takia, että ihmiset eivät tajua, että kyllä, sieltä se Puna-armeija iskee, pommittaa Helsinkiä, pommittaa Viipuria, pommittaa Turkua ja koko joukkoa muitakin kaupunkeja. Ja nämä iskut kohdistuvat myöskin suoraan asutusalueille ja siviilikohteisiin. Tämä herättää epäuskoa ja ihmetystä. Talvisota alkaa 30. marraskuuta 1939 aamulla kello 06.50, kun Neuvostoliiton tykistö aloittaa tulivalmistelun Suomen Karjalan kannakselle sijoitettuja joukkoja vastaan. Suomi oli tuolla suunnalla varautunut siihen, että Karjalan kannas on portti eteläisen Suomen tärkeille alueille. Siellä vihollinen on pysäytettävä. Ja lähimmäksi rajaa oltiin siirretty niin sanottuja suojajoukkoja sekä hiukan muitakin sotavoimien yksiköitä, joiden tehtävä oli ostaa aikaa, viivyttää vihollista ja hankkia sen verran mahdollisuuksia, että varsinainen pääpuolustuslinja saataisiin miehitettyä. Ja tämä ensimmäinen isku nimenomaan lähinnä kohdistuu sitten näitä kaikkein rajalla lähimpänä olevia suomalaisia joukkoja vastaan, ja välittömästi myöskin Puna-armeijan joukot aloittavat rajan yli tapahtuvat hyökkäykset. Ne tapahtuvat kaikkein raskaimpana ja suurimmalla voimalla Karjalan kannaksella, mutta oikeastaan hiukan liioitellen voidaan sanoa, että koko tuo itäraja leimahtaa sitten sieltä Karjalan kannakselta aina Jäämerelle saakka. Toki siellä on isoja alueita, joissa sitten sotatoimia ei nähdä. Mutta Karjalan kannaksella nämä suojajoukot sitten ottavat vastaan tämän ensimmäisen iskun, ja juurikin sen takia, että suomalaiset tiesivät, että Neuvostoliitto hyökkää ensimmäisenä, jos sota alkaa, niin siellä ei ollut välittömästi suomalaista tykistöä rajan läheisyydessä, toisaalta provokaatioiden takia, toisaalta sen takia, että ei haluttu, että vahingossa mitään rähinää alkaa, ja toisaalta kun tiedettiin, että jos konflikti alkaa, niin venäläiset siinä ensin ampuvat, niin eihän sinne pidä vihollisen tykistön kantomatkalle omia asejärjestelmiä toimittaa. Suojajoukot olivat käytännössä hyvin varustettua, hyvin koulutettua, kevyttä jalkaväkeä, jonka tehtävänä oli ottaa ensimmäinen isku vastaan. Maahyökkäysten ohella Suomea vastaan sitten käynnistettiin myöskin pommituksia,
joita nähtiin niin etelässä kuin pohjoisempana, mutta merkittävimmät pommituslennot tehtiin sitten Helsinkiin, Viipuriin ja sitten Turun alueelle. Ja se, mikä järkytti niin Suomessa kuin itse asiassa Yhdysvaltoja myöten, oli se, että nämä puna-armeijan ilmavoimien pommitukset olivat hyvin satunnaisia suurelta osin. Ne olivat nimenomaan kaupunkeihin kohdistuneita pommituksia, jotka suurelta osin osuivat aivan puhtaasti siviilikohteisiin. Ja hyvin pian myös havaittiin se, että kun pommituslentoja kohdistettiin, niin yksi kohteista, mikä kovin usein näytti valikoituvan, olivat nimenomaan sairaalat. Siviilikohteita, sairaaloita, teollisuusalueita, mutta tietysti myös sotilaskohteita pommitettiin. Ja tämä herätti välittömästi toisaalta suuttumusta Moskovaa kohtaan, mutta myöskin lisäsi Suomen saamaa sympatiaa muualta. Suomen alueella iskettiin laajasti eri puolille. Tässä näkyy palava kaupunki Helsingin suunnalla. Suomen ilmapuolustus itse asiassa ei ollut talvisodan alkuvaiheessa tilanteen tasalla. Monet pommikoneet pääsivät läpi, vaikka itse asiassa tässä aivan ensimmäisessä rytinöissä talvisodan ensimmäisenä päivänä ja varsinkin toisena päivänä nähtiin jo merkkejä tulevasta. Suomalaiset taistelevat toden teolla hyökkäystä vastaan. Ja vahingot olivat verrattain laajoja. Tämä ilma-aseen laajamittainen käyttö, tämähän oli sodankäynnissä verrattain uusi ilmiö. 30-luvulla ennen kaikkea Espanjan sisällissodassa oltiin nähty sitä, että mihin ilma-aseet todella sitten pystyi. Tuhot olivat monissa kaupungeissa verrattain laajoja, mutta se mitä herätti kauhua niin Suomessa kuin sitten muuallakin oli se, että nämä tuhot kohdistuvat nimenomaan siviiliväestöön. Kymmenittäin ihmisiä haavoittui ja loukkaantui ja lähinnä pelkästään siviilejä. Osittain tätä lietsoi myöskin se, että tosiaan Helsingin tapauksessa tiedämme sen, että ihmiset eivät oikein ymmärtäneet ja uskoneet, että todellakin pommituksia tulee ja ne kohdistuvat tavalliseen väestöön. Toisaalta sitten paikoin valmistautuminen oli heikompaa tai ilmahälytystä ei ajallaan saatu. Mutta tässä näkyy sitten uutisotsikko Raakalaisteko. Venäläinen lentäjä kohdisti konekivääritulleen naisia ja lapsia kohti. Lukaisen tästä uutisartikkelin Länsi-Savo-lehdestä. Tämä samainen uutinen kyllä aika lailla samoilla sanoilla muuallakin kuultiin. Mutta mikä kertoo siitä, että nämä ilmapommitukset Suomea kohtaan olivat alusta alkaen nimenomaan tällaisia terroripommituksia. Ja tämä on kymmenien silminnäkijöiden vahvistama asia, ei mitään suomalaista sotapropagandaa. Eilen Helsingissä tapahtuneen lentohyökkäyksen aikana venäläiset lentäjät jälleen osoittivat raakuuttaan. Eräässä esikaupungissa oli joukko naisia ja lapsia kokoontunut ilmahälytyksen ajaksi eräälle aukealle paikalla. Venäläisten lentokoneiden ilmestyttyä paikalle suuntasivat ne kiihkeä konekiväärin tulen tätä turvatonta joukkoa kohti, josta oli seurauksena se, että 20 henkilöä sai surmansa ja 36 haavoittui pahasti. Nämä talvisodan ensimmäisen 2 päivän pommitukset ja hyökkäykset, nämä kohdistuvat toki myös sotilaskohteisiin, mutta hyvin laajalti nimenomaan siviileihin, hyvin laajalti tavallisen väestön asuinalueille, ja jos jossakin suurempia joukkoja ihmisiä oli, ne muodostivat tai vaikuttivat muodostaneen maalin, jonka kimppuun sitten käytiin. Sen lisäksi, että pommituksia tapahtui etelästä pohjoiseen ja maahyökkäys käynnistyi oikeastaan sitä Karjalan kannakselta aina Petsamoon saakka, niin 2 sellaista päähyökkäyssuuntaa vahvistui ensimmäisten päivien aikana ja joulukuun ensimmäisen viikon aikana. Karjalan kannaksen suunnalta tuli selkeästi suurimmat hyökkäysvoimat ja siellä tavoitteena oli, kuten suomalaisen puolustus oli arvioinutkin suunnitelmissa,
murtautuminen Karjalan-kannaksen linnoitteiden läpi ja sitä kautta eteneminen sitten Etelä-Suomen tärkeisiin väestö- ja teollisuuskeskuksiin. Puolestaan täällä pohjoisempana Kainuun kohdalta oli määrä Suomi iskeä sitten poikki. Idästä tuli vahvoja joukkoja, joiden tehtävänä oli läpäistä Suomen puolustus ja edetä sitten kohti länttä, saavuttaa Oulu ja sitten myöhemmässä vaiheessa Ruotsin raja. Tämä operaatio siitä Puna-armeija ajatteli hyvin samanlaista kuin mikä oli nähty tuolla Puolan suunnalla, että laajoja taisteluita varmastikin kyllä käydään. Arvioiden mukaan suomalaiset kyllä kykenisivät vastarintaan, mutta loppujen lopuksi sitten puolustus kyllä romahtaisi ja muutamassa viikossa sitten oltaisiin tilanteessa, jossa oikeastaan oli kyse siitä, että saataisiin sitten taistelut loppusuoralle. Näinhän oli oikeastaan käynyt sitten Puolan osalta, että Puolahan oli hetken aikaa taistellut oikein ansiokkaasti, joutunut perääntymään kyllä, mutta syvä puolustus oli kohtuullisesti toiminut, mutta sitten kun se romahdus lähti liikkeelle, niin se oli hyvin nopeaa, ja kun sitten reilu pari viikkoa Saksan hyökkäyksen jälkeen sitten venäläiset idästä liittyvät mukaan, niin sen jälkeen Puolan asema oli toivoton, ja Neuvostoliitossa sitten ajateltiin, että tällä samalla kaavalla tämä Suomikin sitten hoituu, että kyllähän ne tappelee vastaan, mutta todelliset mahdollisuudet sitten pidempään taisteluun ovat olemattomia. Homma hoituu pääosin ainakin viikoissa. Mutta näinhän siinä ei sitten käynytkään. Puna-armeija, joka ylitti Suomen rajan, kohtasi kaikkialla vastarintaa. Suomalaiset taistelivat vastaan, ja toisin kuin propagandassa oltiin uskoteltu, niin vastassa vaikutti olevan yhtenäinen kansa, joka yksimielisenä taisteli hyökkäystä vastaan. Ja kun muutamassa viikossa piti päästä siihen vaiheeseen, että homma olisi jo loppusuoralla ja taisteltaisiin sitten kenties joidenkin suurten asutuskaupunkien hallinnasta tai sitten tällaisia länsirannikolle vetäytyneitä rippeitä vastaan, niin tilanne oli se, että noin kolme viikkoa taisteluiden alkamisen jälkeen Puna-armeija oli kyllä kyennyt ylittämään rajan oikeastaan kaikkialla, missä se oli sitä halunnutkin, mutta sen jälkeen tiivistyvä vastarinta oli hidastanut etenemistä ja monin paikoin pysäyttänyt sen, ja Karjalan kannaksellahan homma meni oikeastaan suomalaisten suunnitelmien mukaan hyvin yksi yhteen, että nämä suojajoukot noin viikon ajan taistelivat Puna-armeijan joukkoja vastaan ja kohtuullisen hyvässä järjestyksessä sitten vetäytyivät pääpuolustusasemaan, johon se sitten Punajyrän meno hyytyi. Sodan alku oli suomalaisille järkytys, mutta käytännössä vastarinta alkoi heti ja joulukuun ensimmäisestä päivästä alkaen sitten suomalaisten vastarinta tiukentui ja muuttui systemaattisemmaksi. Alkujärkytyksen jälkeen myöskin taistelutoimet alkoivat sujua paremmin. Alkoi aika nopeasti näyttää sille, että aivan sellaista läpihuutoa, kunnianjuoksua itärajalta Ouluun tai Kannaksen kautta Helsinkiin ei todellakaan ollut tulossa. Sotamarsakka Mannerheim nimitetään puolustusvoimaa ylimmäksi päälliköksi hyvin itsestään selvässä tilanteessa, ja Suomessa julistetaan puolestaan sitten sotatila. Ja hyvin nopeasti Puna-armeija myöskin huomaa sen, että tappiot alkavat tulemaan raskaiksi. Itse asiassa, jos vertailukohtana otetaan Neuvostoliiton hyökkäys Puolaan, niin Suomessa kärsitään hyvin nopeasti vaivan valtavasti suurempia tappioita. Ja itse asiassa, jos vertailuksi otetaan sitten se, että kuinka Saksa hyökkäsi Puolaan, niin siihenkin nähden neuvostoliittolaisten kärsimät miehistö- ja kalustotappiot ovat raskaita. Hyvin nopeasti käy selväksi, että suomalaiset kyllä toden teolla aikovat taistella. Toki huomioarvoissa on se, että kaikkialla Puna-armeija ylittää Suomen rajan, taisteluita käydään, mutta vain paikoin pystytään pysäyttämään aluksi Puna-armeijan eteneminen.
Alkuvaiheessa ei ole mitään sellaista ikään kuin talvisodan henkeä havaittavissa, jossa suomalaiset raivokkaasti taistelevat vastaan ja uskovat siihen asejaansa, vaan ennen kaikkea sellaista epätoivoista vastarintaa ja sitä sellaista, mitä suomalainen kutsuisi sisuksi, että no perkele, kyllä nyt tapellaan, että saappaat jalassa lähdetään. Se ei ole sellaista niin kuin lehdistä julkaistavassa artikkeleissa, propagandassa ja muussa tilanne kyllä hiukan toisenlaiselle näyttäytyy, mutta ennen kaikkea näyttäytyy sille, että Suomi taistelee, vaikka tietää sen aika lailla toivottomaksi. Mutta hyvin nopeasti käy ilmi se, että ei. Puna-armeija ei ole niin vahva, ei niin ylivoimainen kuin mille se näyttää. Toisena päivänä jo aletaan saamaan ensimmäisiä taktisen tason voittoja ja toisaalta sitten kun Karjalan kannasta katsotaan, niin suojajoukothan sieltä vetäytyvät, mutta se tapahtuu juurikin sen suunnitelman mukaan, mikä on laadittu. Hankitaan aikaa pääpuolustusaseman vahvistamiseen ja miehittämiseen ja vetäydytään hyvässä järjestyksessä. Talvisodan ensimmäisenä päivinä käy siis selväksi hyvin nopeasti se, että Suomi ei ole mikään Puola, eikä tästä ole tulossa mitään läpihuutojuttua puna-armeijalle. Eräs sellainen raskas arviointivirhe, mikä itänaapurilla tapahtuu, niin on se ajatus, että vaikuttaa sille, että siellä itse asiassa uskottiin siihen ihan omaan propagandaan ja siitä, että Suomi on hyvin jakaantunut maa ja oikeastaan on kyse siitä, että puna-armeija tulee vapauttamaan Suomen työväenluokan porvariston ikeestä. Mutta idässä oli jäänyt havaitsematta se, että Suomessa oltiin toisaalta kyetty aidosti eheyttämään yhteiskuntaa. Hyvin nopeasti sisällissodan jälkeen oli toteutettu itse asiassa suuri osa näistä työntekijöiden oloihin ja maajärjestelyihin ja muihin liittyvistä lainsäädännöistä, joita sosiaalidemokraatit olivat vaatineet. Siis monet suurelta osin ne yhteiskunnalliset reformit, mitä sisällissotaa ennen oli vaadittu, toteutettiin parlamentaarisen demokratian kautta seuraavina vuosina. Toisaalta sitten Suomessa pystyttiin aika nopeasti rakentamaan sellainen toimiva demokratia, jossa myöskin vasemmalla olevat pystyivät äänestämällä vaikuttamaan suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja vaikka sosiaalidemokraatit olivat olleet tämän punakapinan tai miksi sitä halutaankaan sanoa takana, niin näistä ei-aseelliseen kumoukseen tarttuneista heidän pohjaltaan rakentui sitten sosiaalidemokraattinen puolue, joka oli sitoutunut parlamentaariseen demokratiaan, sai hyvin nopeasti vaalivoiton ja myöskin sitten lähti mukaan hallitusyhteistyöhön hiukan myöhemmässä vaiheessa. Ja Suomessa niin kun alkoi tämmöinen yhteiskunnallinen eheytyminen, ja kun Neuvostoliitto sitten alkoi syyttämään Suomea ja hyökkäämään Suomea vastaan, niin itse asiassa Suomesta katsoen tämä näytti aika lailla sille samalle touhulle, mitä Saksa oli harrastanut sitten Keski-Euroopan suunnalta. Ja tämä tämmöinen hyökkäävä retoriikka, niin tämähän näytti Suomesta katsoen niin kuin aivan puhtaalta tämmöistä imperialismilta. Ja niin se nähtiin myöskin Suomessa vasemmalla laidalla. Sosialistilehti on 39 vuoden kontekstissa edustaa sellaista niin kuin suomalaista laitavasemmistoa. Ja niin monella tavalla siis emme puhu niin kuin tällaisesta niin kuin maltillisesta vasemmistosta. Niin tässäkin se, että Molotov syöttää yhä törkeämpiä valheita. Väitti Amerikan lähettiläille, etteivät venäläiset lentokoneet ole mukaan pommittaneet Suomen kaupunkia. Ilkeä kaiken tapahtuneen teurastuksen jälkeen vielä sanoa Suomen väestön etujen mukaan olevan Moskovan hallitukselle kallisarvoisia. Nimenomaan tämä yhteiskunnallinen eheytyminen oli edellytys siihen pisteeseen, että suomalainen vasemmisto oli sitoutunut tasavaltalaisen hallinto parlamentaarisen demokratiaan ja näki nimenomaan Neuvostoliiton uhkana bolshevistisen hallinnon tällaisena, niin kuin mikä rinnastuu lähinnä niin kuin Saksan touhuihin. Ja tämä oli Neuvostoliitolle vakavan niin kuin virheymmärrys siitä, että mikä Suomessa oli tilanne. Vasemmalta oikealle oltiin valmiita puolustamaan isänmaata
suomalainen oikeisto ja isänmaalliset tahot tietysti itsestään selvästi olivat. Mutta reaktio oli hyvin vahva. Sosiaalidemokraateista oli tullut 30-luvulle tultaessa hallituskelpoisia, 37 sitten alkaen hallituksessa mukana. Ja myöskin sosiaalidemokraateille ja ammattiliitolle, siis SAK:n suuntaan, oli itsestään selvää, että tämä Neuvostoliiton hyökkäys oli sellainen, että sitä piti vastustaa. Ja luen tässä seuraavaksi sitten sosiaalidemokraattisen puolueen ja SAK:n julkilausuman nykyisen tilanteen johdosta. Suomen kansan koettelemuksen hetkenä tahtovat allekirjoittaneet työväen keskusjärjestöt tuoda julkiluottamuksen siihen, että Suomea vasta nimitetty hallitus, joka nojautuu Suomen kansan valitsemaan eduskuntaan ja jolla sellaisena yksinään on oikeus edustaa Suomen kansaa, hoitaa kohtalomme ratkaisevia kysymyksiä maan ja kansan etujen mukaisesti. Maan työtä tekevä luokka ei pyydä muuta kuin saada elää rauhassa ja rakentaa rauhallisen uudistustyön avulla tästä maasta kaikkia kansalaisia tyydyttävän asuinsijan. Suomen jouduttua kuitenkin väkivaltaisen hyökkäyksen uhriksi on tämän kansan pienenä, mutta oikean asiansa ajaessa sittenkin moraalisesti vahvana ollut pakko koettaa voimiensa mukaisesti torjua maahan tehdyt hyökkäykset. Tämä luonnollinen itsepuolustus ei kuitenkaan hetkeksikään horjuta enempää Suomen kansaa kuin sen työtä tekevää luokkaa pyrkimästä vakaasti Suomen ja Neuvostoliiton suhteiden järjestämiseen rauhallista tietä molempien maiden edut huomioon ottaen. Tuodessaan julki uudelleen Suomen kansaa ja sen työväenluokkaa elähdyttävän vakaan rauhantahdon, allekirjoittaneet järjestöt ovat vakuuttuneena siitä, että Suomen koko työväenluokka osaa antaa oikean arvon niille mahdollisuuksille, joita tässä maassa on alkuvaikeuksien jälkeen saatu avatuksi rauhalliselle, demokraattiselle uudistustyölle ja kansan laajojen kerrosten taloudellisen hyvinvoinnin ja henkisen sivistyksen edistämiselle. Suomen työväenluokan rauhantahto on vilpitön, elleivät hyökkäät kuitenkaan tahdo antaa arvoa sen rauhantahdolle, ei Suomen työväenluokalle jää muuta mahdollisuutta kuin ase kädessä taistella väkivaltaa vastaan maan itsemääräämisoikeuden, demokratian ja rauhan puolesta. Suomen sosiaalidemokraattinen puolue, Suomen ammattiyhdistysten keskusliitto. Ja neuvostopropagandan näkökulmastahan tämä vetää aivan täysin maton sen jalkojen alta, koska tunnustetaan epävarmassa tilanteessa laillinen hallitusvalta ja nimenomaan alleviivataan sitä, että minkälaista hyökkäyksestä oikein nyt on kyse. Samalla toki muistutellaan siitä, että rauhantahtoa on, mutta että ainoa vaihtoehto tällaisen hyökkäyksen edessä on ase kädessä taistella väkivaltaa vastaan itsemääräämisoikeuden, demokratian ja rauhan puolesta. Ja tämä demokratiahan oli, jos katsotaan nyt niin kuin tilannetta, niin SDP sisällissodan osapuolenahan oli käytännössä hävinnyt siis sisällissodan ja sen jälkeen kuitenkin kyllä demokraattisesti ajamaan niitä yhteiskunnallisia uudistuksia, joita oltiin aikaisemmin vaadittu. Ja nämä uudistukset olivat taas legitimisoineet tämän valtiovallan ja hallitusvallan ja luoneet sellaisen tilanteen, että okei, Suomessa on aika isoja yhteiskunnallisia eroja, oikeisto- ja vasemmistoerot 30-luvulla todella kaukana toisistaan, mutta oli olemassa tämmöinen yhteinen tasavaltalainen demokraattinen Suomi, johon oltiin valmiita toisaalta sitoutumaan, tunnustamaan se laillinen hallitusvalta ja taistelemaan sitten sen puolesta, vaikka politiikassa olisikin niitä erimielisyyksiä. Tällaisessa tilanteessa alkoi siis toinen maailmansota Suomen näkökulmasta talvisodan muodossa. Suojajoukkojen urhea taistelu, se on toisen esityksen aihe, mutta oli selvää, että Neuvostoliitto oli tehnyt raskaan virhearvion, Suomi oli sitä taistelemassa, eikä siitä ollut kyse, että maa olisi taipunut tai voitu murskata noin vain. Etelästä pohjoiseen, idästä länteen, vasemmistolaisista oikeistolaisiin Suomi oli yhdistynyt nyt taisteluun olemassaolostaan itsenäisyyden, demokratian ja suomalaisen elämäntavan puolesta. Näin alkoi
30. päivä marraskuuta 1939 talvisota, jonka ensimmäisenä päivinä suomalaiset osoittivat sen, että maa oli valmis taistelemaan, eikä vain valmis, mutta myöskin kykenevä taistelemaan niin, että Stalinin Neuvostoliitto ei helposti olisi saamassa mitä se haluaa. Kiitoksia mielenkiinnosta, laittakaa kanava seurantaan.